Mikko, pari tuntia lähtöä aikaa, 10.58 lähdet Louis Oosthuizenin kanssa kentälle. Onko Eye of the Tigerit kuunneltu aamulla? Ei ole vielä kuunneltu, että aamu on mennyt pakatessa ja heräillessä. Että tässä on ollut vähän muuta touhua, mutta nyt kun ollaan kentällä, niin päästään keskittyä itse olennaiseen. Niin, sulla on 4 lyöntiä tokaasia ja sitten 7 lyöntiä Chris Woodin. Mikä sulla on mielestä tänään? No, mä yritin tuossa aamulla, kun mä heräsin, niin mä yritin vähän miettiä sellaista numeroa. Mulla oli eilenkin sellainen numero mielessä, mihin mä halusin päästä, ja mä jäin muutaman lyönnin siitä jälkeen. Mutta tälle päivälle pitäisi keksiä parempi numero vielä. Että parannetaan eilistä tulosta, niin pitäisi olla hyvissä asemissa. Okei, nyt sä oot tullut kentälle pari tuntia ennen lähtöä. Voitko kertoa suomalaiset, mitä sä teet tänne tällaista vikarundia? No mä menen nyt aamiaiselle puoleksi tunniksi tuossa noin, sitten mennään fysioon tuossa noin, se menee parikymmentä minuuttia. Ja, sitten otetaan ihan normaalit lämmittelyt sen jälkeen, että siinä menee sellainen tunnin verran ennen lähtöä, niin mä otan mailan käteen. Okei, vika juttu. Sun kerroin 2.7, luin Oosthuizen, niin vastaa tänään, onko se ihan lyötävä arvon? Ainahan se on lyötävä arvon. Silloin kun tulee hyvällä kertoa, niin aina kannattaa ottaa riskejä. No niin, meillä on kiinni Mikko. Vedä kovaa. Lähdetään seuraamaan. Kiitos.